koneellista ilmanvaihtoa on käytetty tuhansissa kerrostaloissa jo vuosikymmeniä aina 50-luvun alkuvuosista lähtien. Noin 20 asteista ilmaa puhalletaan huoneistosta ulos kesät talvet harakoille. Energiahukka on merkittävä niin talokohtaisesti kuin kansantaloudellisesti. Tässä jaksossa tutustumme lämmön talteenottojärjestelmään, jolla poistoilman lämpö voidaan siirtää batteriveden ja käyttöveden lämmittämiseen. Tutustumme järjestelmään Enermix Oy:ssä sekä vierailemme kerrostalokohteessa, jossa on juuri otettu käyttöön Enermix Oy:n asentama koneellisen poistoilman lämmön talteenottojärjestelmä. Suomen kerrostalokannasta suurin osa tällä hetkellä on koneellisella poistolla ilmanvaihtojärjestelmä, ja meillä on siihen hyvä ratkaisu olemassa ottaa energiaa talteen. Eli katolle asennetaan poistoilman talteenottolaitteisto, jossa poistoilman lämpö siirretään nesteeseen, ja sitä kautta putkia pitkin kuljetetaan sitten tekniseen tilaan, mihin asennetaan maalämpöpumppu, ja lämpöpumppu nostaa sen poistoilman lämmön, joka on noin 20 asteista, niin sinne 50-60 asteiseksi, ja se palautetaan sitten lämmitysverkostoon ja lämmitetään myös kerrostalon käyttövettä. Ja tällä ratkaisulla on mahdollista pudottaa lämmityskustannuksia 30-40%. Yleisimmät kohteet on kaukolämpökohteita, ja tarkoittaa käytännössä, että kaukolämmön kulutus puolittuu ja sitten lämpöpumpun käyttämä sähkö tulee normaalin sähkökulutuksen päälle, jolloin nettosäästö on noin 30-40%. Mietitään kerrostalojen energiankulutusta, niin suurin energian kuluttaja on nimenomaan lämmitys, ja sitten tulee käyttövesi ja poisto ilman kautta tosiaan menee iso osa energiasta harakoille. Ja tällainen yksittäisenä saneeraustoimenpiteenä poistoilman talteenotto lämpöpumpputekniikalla on ehdottomasti paras energiatehokkuutta parantava ja säästöjä tuova toimenpide. Ikkunoiden uusiminen, lisäeristyksen laittaminen ulkoseiniin, tällaiset toimenpiteet, niin näissä takaisinmaksuajat on tyypillisesti 20-30 vuotta, kun taas sitten tällaisessa poistoilman talteenottosaneerauksessa takaisinmaksuaika on tyypillisesti 5-10 vuotta. Tehtävänä on nimenomaan näitä, tai intressialueena on nämä vanhat olemassa olevat kerrostalot. Mä oon ollut erittäin monessa ARAn seminaarissa, jossa on kerrottu, että nämä kaikki 60-70-luvut talot pitäisi purkaa pois ja rakentaa uusia energiatehokkaampia. Ja mä en ole alkuunkaan tästä samaa mieltä. Ja mä oon usean vuoden ajan, 30 vuotta jo nyt näitä isojen kiinteistöjen kanssa miettinyt justiinsa näitä erilaisia tehokkaita energiaratkaisuja, mitä näihin löytyisi kohtuu hintaan, miten näitä voidaan saneerata. Ja siinä sitten pikkuhiljaa kehittyi mulla tämä poistoilman lämmön talteenottojärjestelmä. Ensimmäiset järjestelmät mä oon tuossa toteutin VVO:n kanssa yhteistyössä reilu 3 vuotta sitten, ja se on toiminut siellä ihan hyvin. Ja nyt kun on löytynyt oikeat laitteet ja oikeat menetelmät, niin nyt näiden toiminta ei kun paranee vaan koko ajan. Ja tässä nyt ollaan tosiaan Asunto Oy Vuorikilven tiloissa, ja taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja otti minun yhteyttä ja kysyi minulta sitä, että josko minä voisin tämmöistä järjestelmää heillekin ruveta miettimään ja suunnittelemaan. Ja tässä on lähes vuosi siitä aikaa, kun ensimmäinen yhteenotto tapahtui, ja suunnitelmat tuli tehtyä, ja takana on nyt laite toiminnassa. Urakoitsijana täällä toimi Enermix Oy, ja täytyy sanoa, että ensimmäisen kerran näin, että homma meni näin kirkkaasti pulkkaan, suoraan sanottuna. Valtava hieno suoritus. Taloyhtiössä on todellakin sillä tavalla, että me uusittiin poistoilmapuhaltimet tänne ja niihin lisättiin poistoilmapuhaltimien yhteyteen niin sanotut lämmön talteottokennot. Ja niiden tarkoituksena on, eli noin laskennallisesti tämänikäinen kiinteistö siitä energiamäärästä, mitä kaukolämpöä ostetaan, niin noin 35% puhalletaan suoraan katolta ulos ilman, että heille tehdään mitään. Se lämmittää vain harakoita. Ja nyt puututtiin tähän, ja nyt kerupiirin putket on tuotu tänne lämmönjakohuoneeseen ja yhdistetty lämpöpumppuun.
Ja lämpöpumpun tehtävä on sitten tämä hukkaenergia, se on matala lämpöenergia, nostaa se siihen lämpötilaan, että me saadaan takaisin tämä hukkaenergia sitten talon lämmitysjärjestelmään, joko lämpimän käyttöveen lämmitykseen tai sitten patteriverkoston lämmitykseen. Ja tässä taloyhtiössä on nyt 40 kilowatin laitteisto, ja tuossa justiinsa hallituksen puheenjohtaja katsoi sitä, että nyt viime keskiviikosta lähtien, niin oli vain 10 megawattituntia ostettu kaukolämpöä, eli kaukolämmön kulutus on laskenut aivan oleellisesti. Niin tämä projekti lähti siitä, että mä luin kiinteistölehteen iltalukemisena, ja siinä oli maalämmöstä semmoinen yleisartikkeli, ja hyppäsin sitten seuraavana päivänä nettiin. Netissä googletin maalämpöä ja kerrostaloa, ja sieltä sattui tämä Enermixin sivu avautumaan mulle, ja siellä huomasin, että siellä on valmiina kohta, että voi pyytää tarjousta. Alusta vaan tätä kartoitus se oli ensimmäinen. Ja tämä tapahtui toukokuussa vuonna 2011, eli reilu 2 vuotta sitten. Ja niin me sitten sieltä lopulta päädyttiin siihen, että me tilattiin se ensin se kartoitus ja sen jälkeen suunnitelma tämän toteuttamisesta. Ja pitkien neuvottelujen ja taloyhtiökokouksien ja hallituksen kokousten jälkeen niin budjetoitiin se, että mitä tämä saisi tulla meille maksamaan ja millä lailla se maksettaisiin tämä remontti pois. Ja tultiin siihen tulokseen, että taloyhtiö ottaa lainan. Sitä ei jaeta niin kuin osakkeiden kesken, vaan se on taloyhtiön laina. Ja pidetään, sanotaan yhtiövastike pidetään nyt samana kuin mikä se on ennen tätä lämmön talteenottoa, ja sitten sillä säästyneellä energialla maksetaan se laina sitten pois, jolloin se ei rasittanut niin kuin asukkaita vasta kun sitten palkinto lankee 5-6-7 vuotta, mikä tämä nyt tulee olemaan, että se on, tämä on maksettu pois. Tämä talohan poikkeaa monesta muusta kerrostalosta. Täällä on tehty hirveän paljon vuosien saatossa korjauksia, ja talo on pidetty kunnossa. Sitten vielä tuossa puheenjohtaja jo mainitsi, että vastiketta tarkoitus on pitää entisellään. Meillä on vuonna 2006 nostettu yhtiövastiketta, sen jälkeen ei ole nostettu vastiketta, ja vielä 2013 mennään entisellä vastikkeella. Ja niin kuin puheenjohtaja tuossa sanoi, niin ei anneta maksaa lainaa pois, talo maksaa. Ja säästyneillä rahoilla sitten maksetaan se laina pois. Tietysti kaikilla suunnittelemissa on, ja niin kuin tuossa puheenjohtaja mainitsi, että tämäkin alkoi 2011, että se on jo pitkä tarina, ja sitten se vaatii niiltä osakkailta ja sitten hallituksen ja isännöinnin uskottavuutta, että osakkaat uskoo, että tässä ei missään vaiheessa ollut sillä, että niin kuin ainahan tietysti joku sora-ääni on, mutta että eikö tämä olisi oikea ratkaisu. Järjestelmän asennuksen jälkeen järjestelmä mitataan, uudet ilmavirrat ja säädetään automatiikka siten, että pyritään saamaan se vanhan mukainen ilmanvaihto sinne. Ja automatiikka on kohtalaisen pitkällä, että se ei varsinaista jälkisäätöä, manuaalista säätöä tarvitse, että automatiikka huolehtii siitä. Toki seurata pitää ja valvoa, että se toimii ja tuottaa ne säästöt, mitä on laskettu. Ja sen takia me tarjotaan näihin kohteisiin aina tämmöinen etähallinta. Eli me pääsemme kohteeseen käsiksi omalta toimistolta ja voidaan seurata, että järjestelmä toimii niin kuin pitää. Samoin jos tulee jotain hälytyksiä tai ongelmia, niin siitä tulee tieto meidän huoltoon, jolloin niihin voidaan reagoida jo ennen kuin asukkaat huomaa mitään ongelmaa. Jotta sä teet tätä 15 vuotta, ja ehkä tästä vielä 15 vuotta eteenpäin, niin kyllä se jutun juoni on se, että sä
oot mitä ihmeellisimmissä myllyissä tai meijereissä tai tehtaissa tai mitä ikinä vaan löytyy tästä maan pinnalta, mitä vesitorni on yksi, mitä on tässä myyty ja muuta, että niistä saa niin paljon sitten tätä jujua tähän ja ehkä mä oon vähän profiloitukin sitten siihen, että tulee sitä, nyt Hämeenlinnasta tuli valtava vanha kartanokiinteistö 1700-luvulta, että se tuokin sitten semmoista, niin niissä on mahtavat ne historiat ja luritukset, ihmiset, kaikki tavarat, kaikki siitä saa niin paljon. Se on niin kuin ehkä sitä itsekkyyttä vähän, että se on, sitä saa sitten tähän työhön, sitä jujua, kun että vaan käy, tuossa on WC ja keittokomero, ostatko? Perjantaina tehtiin Espanjasta yhdestä talosta toimeksianto, mutta meillä on siellä sitten hyvät yhteistyökumppanit, eli he hoitaa sen myynnin. Että ei vähän niin kuin tottakin, että ei oikeasti, ihan oikeasti ei ole mitään rajaa. Kaikkien aikojen suurimmat Asta-rakentajan messut sekä keräilykevät tapahtuma pidettiin Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa. Rakentamiseen, asumiseen ja kodin kunnostamiseen liittyvät tuotteet ja palvelut sekä keräilyesineet houkuttelevat 3 päivän aikana lähes 19 000 messuvierasta. Ennätysmäärä näytteleasettajia ja messujen monipuolinen sisältö yhdistettynä rakentamiseen sekä remontoinnin kasvavaan suosioon tekivät näistä Asta-rakentajamessuista kaikkien aikojen suosituimmat. Pienrakentajien ja remontoijien sekä suuren yleisön ohella messuihin tutustui paljon ammattilaisia, joten kysyntä ja tarjonta kohtasivat tämän vuoden messuilla erinomaisesti. Pirkanmaan suurimmassa rakennusalan messutapahtumassa kävijöillä oli erinomainen mahdollisuus vertailla laajasti eri palvelutarjoajia sekä tutustua alan uusimpiin tuotteisiin, palveluihin ja ratkaisuihin. Lisäksi messut tarjosivat kattavasti hyödyllistä ja tärkeää tietoa seminaareissa, tietoiskuissa sekä neuvontapisteissä.